No niin, täällä on haastattelu sitten Veeti Hyvärinen Veiterän puolelta. Junnu kausi on nyt ensimmäinen menossa, niin miten oot lähtenyt käyntiin? Hyvin on lähtenyt käyntiin. Hienoa ollut päästä pelaamaan äijien kanssa tänne näin. Hyvin on lähtenyt. Ensimmäisiä maalejakin jo plakkarissa, se on ihan hieno juttu. No nyt on vastustajan sitten VP 3-5, että ollaan vähän niin kuin siellä häntä päässä vastustajan kannalta, niin minkälainen, onko teillä jotain erityislähtökohtia tähän peliin? No ei oikeastaan. Pidetään palloa omalle joukkueelle ja rakennetaan rauhallisesta peliin, niin siitä se lähtee. No niin, eli semmoinen perinteinen vihreä nuttu ja taktiikka, että vähän niin kuin jos ei muuten, niin jauhamalla. Kyllä, juuri näin. No niin, sitten ei muuta kuin onnea peliin.